moi. Huomenna perjantaina on pitkä perjantai, joten tätä VenTVtä tehdään tänään torstaina. Kuten osa teistä tietää, olen ehkä jo noin 30 vuoden aikana useana kesänä lomaillut Benal Maadenassa. Sinne minua on vetänyt Espanjan aurinkorannikolle tietysti Espanjan aurinko, mutta myös se, että suosin Ben-alkuisia lomakohteita. Benal Maadena kuuluu Fuengirolan kuntaan, kaupunkiin, ja olen siellä tutustunut tietysti Fuengirolan paikallisiin poliitikkoihin, jotka edustavat siis Partido Popularia, eli kokoomuksen veljespuoluetta. Jo pitempään on ollut puhetta siitä, että pitäisikö mun jotenkin lähteä siellä aikanaan politiikkaan mukaan. Ja itse asiassa jo viime syksynä paikallisen Partido Popularin johtomiehet, kuten Francisco Cervantes, Miguel Goya ja Pablo Buñuel, pyysivät minua ensi syyskuun kunnallisvaaleissa pormestariehdokkaaksi Fuengirolassa. Harkittuani asiaa ja kärsittyäni Suomen talvesta, kaivattuani Espanjan auringon alle, olen päättänyt suostua. Eli ensi syyskuussa on Espanjassa kunnallisvaalit ja olen Fuengirolassa kunnallisvaaleissa Partido Popularin pormestariehdokkaan. On hyvin todennäköistä, että minut valitaan, koska Partido Popular on siellä ehdoton valtapuolue. Tämä tarkoittaa sitä, että 1.1.2022 alkaen toimin Fuengirolan pormestarina ja joudun siis jättämään Suomen ja Suomen eduskunnan. Itse asiassa olen eroamassa käytännön syystä eduskunnasta jo marraskuun 2021 alusta lukien. Suhtaudun tähän kampanjaan erittäin suurella luottavaisuudella, sillä kampanjapäälliköksini on lupautunut Pizza Pekkarinen, joka on Fuengirolan suuren suomalaisyhteisön kruunaamaton kuningas. Ja kampanjani varainhankinnasta vastaavaksi on suostunut Pekka Poku Kivelä, kokoomuksen entinen puoluesihteeri, joka myös vaikuttaa tänä päivänä siellä Espanjan Costa del Solilla, eli aurinkorannikolla. Halusin kertoa tämän teille VenTVn katsojille ensimmäisinä, koska muuttoni Espanjaan ensi marraskuun 1. päivästä alkaen tarkoittaa käytännössä paitsi jättäytymistäni pois eduskuntatyöstä ja seuraavista eduskuntavaaleista, niin se tarkoittaa käytännössä myös sitä, että VenTV päättyy. Mutta sille ei voi mitään, että Espanjan aurinko, se on vahva vetovoima tällaisessa tilanteessa, jossa taas yksi kylmä, synkkä Suomen talvi on pikkuhiljaa takana päin. Lopuksi toivotan teille kaikille oikein hyvää pääsiäistä. Moi!